I'm so stressed right now. 2 viikkoa myöhemmin jumitettiin tuolla Fuengirolassa aika pitkä aika ja yritetään nyt päästä sinne Afrikkaan. Ja mä lupaan, me oikeasti päästään tämän jakson aikana sinne Afrikkaan, mutta ennen sitä. Olemme Gibraltalla. Me täällä löytää jotain apinoita ensin jostain. Tässä kohtaa otetaan taas iskä cam käyttöön, eli iskän kuvaamaa 360 materiaalia. Olkaa hyvä. Du har sett framme mot nu här två veckor att komma hit to the rock. To the rock. Thank you. Thank you. Merci. Not see it. Monkey. I don't see only one monkey here now. But is it you or me? I don't know. Kommer nyt lägre. Nyt pientä paikkaa siitä. What did you find there? Some salty peanuts. I like them too. No nyt on luontopolku. Tuntuu polvissakin. Tai ehkä enemmän polvessa. Mutta ei toisessa polvessa. Eli tuossa Niinassa. Se oli semmonen apina retki. Apina retki. Niin olikin. Apina hyppäsi reppuun, yritti kaivaa repusta varmaan jotain ruokaa tai muuta, mutta siis rudin verrattuna se apina oli tosi pehmeä, koska rudin kynnet, kun se hyppää tuohon niskaan, niin ei tunnu mukavalta, mutta se oli kiva apina. Ja sitten ostamaan lauttalippuja. Back and forth. Itanga, 300. Yeah, yeah. Then we go, yeah. Today or tomorrow? Today. Today. Destino Ceuta y el ticket con la compañía Balearia. Okay. Todo completito. Hola. Gracias. Gracias, thank you. Thank you. Nyt on liput. Aivan. No niin. Nyt saatiin selkeät ohjeet. Satamassa pitää olla tunti aikaisemmin ja sinne ei saa ottaa viinaa. No possible. Alcohol. Glug, no. Ja sit näin tuon lahjaksi viinipullo. Tähän asti kaikki on sujunut tosi mutkattomasti, mutta Rudikissalla oli sitten vähän omia suunnitelmia ja muuttujia tähän meidän reissuun. I'm so stressed right now. We should be in the harbor in 10 minutes, I guess, if Rudy just disappeared. She just vanished. I have no idea where she is right now. I'm so upset. Eka me saatiin Rudy kiinni. Sitten me saatiin se autoon ja sitten se vaan katosi. Niin mä olin ihan varma, että se on karannut autosta jotenkin uudestaan, mutta täällä se on. Ilmestyi taas kuin tyhjästä. Oli aika stressaava hetki. Myöhästyttiin kans meidän laivasta, koska jäätiin etsimään Rudia. Mut onneksi se löytyi. Mut oli aikamoinen tunne. Höykytys itteni sisällä. Ja itkin ja olin poistulaltani. Ihan kamala tilanne. Mut loppui hyvin. Kaikki hyvin. Ja nyt meidän piti enää mennä sinne satamaan selvittää, että jospa meidän liput kävis seuraavaan laivaan ja päästäis lähtemään. Para el barco. Gracias. Gracias. Kaikki kunnossa. All right, let's go. Täältä tullaan Marokkoa. Jumostaa vaan. Voi olla, että meidän pitää kuitenkin vähän vauhtia. Kumman, mihin mennään? Suoraan mennään vai? Ydin nyt ensin. Oppa! Ai, sinin mahtu. Onnepä praatikom sisso.
Annasko niitä harimmat? We made it to the boat. We are going to Africa. Tuolla on kohta Afrikan mantereelta. Mutta missä kaupungissa? Me ollaan ajettu Suomesta Euroopan halki Espanjaan. Ja kertaakaan ei ole kysytty Rudin passia. Mutta nyt kun me otettiin Espanjasta Afrikan mantereelle lautta, niin silloin kysytään Rudin passia ensimmäistä kertaa, mikä oli aika ihmeellinen juttu. Mikä tämä juttu on? Me tultiin tänne siis satamaan ja täällä ei meidän passit ei kelvallu, ei tarvittu näyttää, mutta kissan passi oli oleellinen. Ei tultu ihan vielä siis Afrikkaan, me tultiin Seutaan, mikä on vielä siis Espanjaa ja tultiin vaan yli tuolla laivalla, koska oli halvempaa tulla tänne kuin mennä suoraan tuonne Marokkoon, mutta tästä on ihan, ollaan ihan Marokon rajalla ja tuolla näkyy toi Seuta kaupunki, mihin tultiin laivalla. Där är en gris! Där går du. Bomba! Ja siellä on Timon. Siis ihan käsittämätöntä. Tuossa kun ihmeteltiin, niin yhtäkkiä Rudi on ulkona autosta. Ja sitten mä tajusin, että mä oon laittanut väärin kiinni sen kissaoven. Ja koko sen aikaa, kun me oltiin tuolla laivalla, niin Rudi olisi voinut tulla ulos autosta sinne laivan ja pyöriä siellä. Mutta se on ollut kilttikissa, pysynyt autossa laivamatkan ajan. Mistä tää aina ilmestyy? Ja mä oon niin done tämän päivän kanssa. Mä oon niin done. Mä en enää jaksa. Mutta mä oon iloinen, että Rudi on täällä meidän kanssa. Ja ollaan päästy toiselle puolelle. Ja huomenna Marokkoa. Tää oli ehkä mulle itselle kanssa semmonen niin jännityskohta. Tää Atlantin ylitys. Sillä tavalla, että nyt se on tehty. Nyt se on alta pois. Joo, tää on jotenkin näköjään jännittänyt mua. En tiedä miksi. Mutta en ole ollut täällä päin maailmaa koskaan ja sitten Afrikka on kuitenkin Afrikka ja en tiedä siitä yhtään mitään. Niin tultiin tänne ottamaan siitä selvää. Joo, tuntuu, että semmoinen iso hyppy on tehty ja nyt alkaa sitten taas aivan omanlainen seikkailu. Nyt on seuraava päivä. Ootko valmis? Nyt se tapahtuu. Tää on se hetki, mitä ollaan odotettu koko tämän sarjan ajan. Iskä ja tytär ajaa Suomesta Afrikkaan. Nyt me päästään rajalle viimeinkin. Där ser vi nu Marokko. Jännittää vaikka. Vaikka ei pitäis. Adios. Gracias. Pasa buen día. Kiitos. No, nyt ollaan, päästään rajalle. Love Marokko. Tuollakin tässä on toi, että ei saa kuvat. Rudi pääsi ulos autosta. How much the volume? Ja juoksi tonne Marokon puolelle. Tai ihan kuin sitä elokuvassa nyt. Jep. 24 tuntia ja kissa on taas kadoksissa. Ootko valmis mun totaaliseen hermoromahdukseen? Mä oon yleensä aika semmonen niin kuin calm, take it easy, mut tää kerta nyt rasahti Niinalla oikeesti rusinat. On aika surkea kokemus tällä hetkellä tästä rajan ylityksestä tonne Marokkoon. Joku mies vaan tuli ja otti tämän kameran mun kädestä, en edes kuvannut mitään. Ja oli vaan vihane eikä sanonut mille mitään ja vaan ja vei kameran jonnekin ja en tiiä. Mä oot vart helvetin ja kattemaan vaan sun niin. Koska mä en stoppa hän rauks. Herre, kun katte. The cat is somewhere there. Kartta. Joo, mun kamera tosiaan tuossa otettiin. Mä olin poistolaltani, olin ihan siis itkin tuolla ja olin ihan poistolaltani kokonaan. Ja niin kuin niin paljon hässäkkää yhdessä, että menin ihan sekaisin niin sanotusti. Olin ihan sekaisin. Nyt on vähän rauhoittunut jo. Harkitsen Rudin jättämistä tänne rajalle. Jossain tuolla rekissä on, en tiedä missä.
mua meinaa stressaa tälleen jälkikäteen, niin kuin nytten tämä tilanne. Rehellisesti noin 2-4 tuntia on varmaan mun elämäni stressaavimmat tunnit ikinä, missä mä oon ollut mukana. Mutta tällä jälkiviisaana ei hätää, kaikki on hyvin, Rudi kyllä löytyi lopulta. Mutta inhottavin tilanne, en enää ikinä haluaisi olla tuossa tilanteessa. Olin aivan sekaisin ja söin keksejä suruun ja kaikkea, mutta sullekin tiedoksi, niin ei hätää, Rudi löytyy kyllä, mutta nähdään taas sitten ensi jakson parissa, kun saadaan tällekin iloinen loppu ja päästään lopulta nauttimaan Marokosta ja näyttämään teille, että millaista täällä Afrikan mantereella nyt sitten on. Nähdään, moikka moi! Ollaan jumissa portissa. Koirat vaan haukkuu. Ne oli jo toinen bensa-asema, missä ei ole bensaa. Ja bensalamppu palaa ja täällä on hiekkamyrsky. Miten mä niin tiesin, että tänään kaikki menee niin strömsiksi taas?